Moo. Tää valmiti pumpu. Viimeinen video. Perkele, kun ei mikään mene niin aina kohtuudella. Sitten satana kasaantuu yhteen kohtaan. Niin kuin. Tässä oli oma riasastoin nokkaakseni. Päittäisvelyksen säädön kanssa. Onko sitten tämä uusi etulaipan tiiviste? Sen verran eri paksuna, että mä siinä moneen kertaan joutuisin ottaa laippaa auki ja laakeri pois ja simmilevy väliin ja kokeilemaan taas. Varmaan 5 tai 6 kertaa. Ennen kuin sai sen niin kohalleen. No sit olisi muutakin takkuamista. Tää homma se. Tää piti olla jo toinoin, nyt on perjantai-ehtoon. Niin piti olla oikeastaan jo torstai-ehtoon silloin about puolen aikaa. Tää homma reeras, mutta ei perkele, ei vaan ollut. Oli tuolla vähän elementtien kanssa hiukan ongelmaa. No sit kun tähän pumpuunhan piti olla alkujaan vasta joskus tiistai keskiviikko kunnossa, torstaina kaipari laittoi viestiä, että hän joutui lähteä takas Norjaan jo lauantai-iltalaivalla. Niin, ei olisi kyllä yhtään halunnut tämmöisiä takkuumisia tähän näin, kun venyttää aikataulua. Eiköhän tämä tästä ota noin. Siellä nyt on syötöt säätyy jo tasan. Nyt olisi enää vaan toi maksimisyötösäätö ja maksimikierrokset tyhjikäynti pitäisi olla jo kohdillaan. Mutta onhan tähän nyt perkeleen muutakin sitten. Mä en tosiaan torstain kävi hakee kuormaa. Takais tulles kase rupes kerryttämään. Matkaa katte valoissa. Vähän tulee kärryä ja sitten kärryy pahenia. Tuohon hiekkatieltä on naapurin puolella 2,5 kilometrin päin pyhäsi. Kuohtaa ihan saatanasti. Sieltä pikkuhiljaa pikkuvaihteen loikotteli koti jo sille reilun kävelyvauhtiin. Moottorin kierrokset tai 1200. Semmosta 30 sentin höyrytuupaa tunteen huohottimesta. Mahtoon meni jotain mennä renkaan poikki tai jotain. Joo. Ja sit kun nyt kun sit vielä lupas noita pakkasi tohon noin, niin mun tarvitsee 1903 herätellä. Et mä saan sen hakekärry, ettei et saa kipattu skuupin kauhaa ja nyt sit lauantaina pitämättä sitä hakeet sisällä, kun on vielä kohtuu lauhakeliin, mutta sunnuntai maanantai, kun rupeaa olemaan 10, niin sitten vienee turha, kun taas kuuppi käymään enää niin kylmää, kuka siellä perkele. Semmoinen pakkas tänään tuolla ulkon touhuille. Sitten tulee väliin vähän lämmin ja sitten tulee kylmä ja sitten onkin pienä. Joo. Mitäs? Jos nyt tän nyt saisi tästä näin, ja sitten vielä tämä 502 kytkin tuossa koota. Että ne olisi nyt lauantaina sitten päivällä, iltapäivällä valmiina. Sitten hakkeenpättö huomenna, ja se tosiaan 903 herätys, se on siellä muutama kuukauden seissyt tuolla. Lunta on tullut 10 senttiä, kase on ajokiellossa. Tää valmettiin kanssa perälevyn kanssa sitten tehdä lumihommia kanssa varmaan. Ja keskuslämmityskattilalta nuohota ja... Voi perkele. Että kase on tohon saatava nyt. Piti ottaa yksi toinen kase tohon. Toi vuorittikin on tietysti vaiheessa, kun ei ole siihen kerennyt. Tässä kaiken näköistä yhteen toisi nypryt ja muuta ollut. Niin. Mutta siellä on nyt yksi kiekko jo sorvattu, että enää joko levittäjäpinnan sorvata ja se yksi kiekko.
saa pajaa tilaa, että saa saatana tiputtaa kaseista etukuormaa ja pojies ja ottaa se tohon sitten ja kone auki, saatana. Piti yksi toinen kase ottaa tuohon kyllä, tuon portin jälkeen, mutta pakko se nyt on venyttää sekin homma, vieläkin. Joo, säädetään tässä nyt toi maksimisyötöt ja maksimikierrokset, katsotaan mitä ne on. Mä en nyt vielä kattonut, taikka sen verran kattonut, kun tämän pumpun kokosin, niin syöttöruumi mulla on täysin auki. Ihan niin kuin niin paljon sen lähtee.
Kaupo sanoo 12,7 plus miinus 0,2, eli 12,5-12,9. Kun mä nyt haen tässä semmoista about 13,5. Eli joku 5% enemmän. Niin 49 heppanen oli joku 50-52. Niiden yhden paikkeelle. Hiukan alle keskiarvona yhdellä ajolla. Hyötysääntö näistä minimekeen monat sillä tavalla, että se menee johonkin kohtaan, se menee niinku silleen loivas nousee, sit tulee jyrkkämuutos jollain tietyllä alueella. Ja sitten on ehkä joku sellainen loivempi jyrkempi se muutos sen jälkeen. Siinä on sellainen selkeä kohta, että jossain kohtaa se syöttökäyrä laskee niinku tolleen, sitten tulee tommonen niinku roma.
kakkoset tuli vähän yli 13. Ykkönen 13 ja kolmonen joku 12.8. Siinä aikaisemman vedolla mä otin nyt kaksi peräkkäin. Siinä oli kakkonen jäljessä. Siinä oli joka kerta pientä heittoa. Joka kerta pientä heittoa. Tonne sitten pitenee syöttömäärä. Siinä toi. Toi syöttää. Se nyt just siinä, niinku just siinä. Siinä niinku pienempi liike vaikuttaa perkeleesti. Ihan 10 kierros ruuvissa vaikuttaa aika paljon. Sitten kun mennään tavallaan se herkän alueen säätöalueen ulkopuolelle, niin sitten ei se vaikutus olekaan niin iso.